No niin. Kevät on tulossa, terve. Ei olla oltukaan Porinoissa pitkään aikaan. Pitkään aikaan, kun eihän tää jou. Eihän tää joua eläkeukko. Niitä oli joku niitä juttuja vailla, mutta että ne jos mie tässä yhden laukasen jonkunlaisen. Tiedättekö sitten kuule, miksikään kututhan semmoista miestä, jolla on onnea rakkaudessa ja tuuri. Miekin olen sen joskus kokenut. Sitä semmoista miestä kututhan poikamieheksi. Saatana, että on komiasti aurinko paistaa. Minä menen tänne, kato tänne märälle puolelle. Tänne toiseen kämppään. Ja tämä oli jauhittava niin. Se oli semmonen juttu, kun se tämä samainen poikamies se meni hammaslääkärille ja se sanoi, saatana täällä valokkipa. Sanoi se lekuri, että no istahtappa tuohon penkkiin, kato. No poika istui, kato, ja se kattoi sitä, että helvetti. Kattoi sitä ja sanoi, että oletko sinä harrastanut seksiä eilen illalla? Että minusta vähän näyttää siltä, niin oli poika, että miten niin? Että onko hänellä karvoja siellä hampaiden välissä? Sä että ei ole, mutta Otta näyttää olevan paskassa perkele. Että sillä hän päätteli siihen. No eipä sinä mitään, olettaanpa tästä mennään eteenpäin, kato. Selvä.